Parhaat käytännöt on kuvattu hankintojen strategisen johtamisen viitekehyksen avulla. Kaikki 22 parasta käytäntöä on sijoitettu viitekehyksen teema-alueisiin. Näitä teema-alueita on 4. Ja näistä teema-alueista katto muodostuu rooli- ja arvolupaus teema-alueesta. Se on ikään kuin tavoitetila, johon julkiset organisaatiot pyrkivät hankintojensa strategista johtamista kehittämällä. Roolit ja arvolupaus jakautuu 2 kenttään, vasemmalla rooli, ja rooliin liittyvät asiat ja parhaat käytännöt ovat niitä, joita hankintayksiköt voivat pitää eväänä ja evästyksenään koko hankintojen strategisen johtamisen elinkaaren tai kehityskaaren aikana. Oikealle puolelle arvolupauskenttään sisältyvät parhaat käytännöt ovat niin sanotusti tavoitetilaa kuvaavia parhaita käytäntöjä. Nämä ovat niitä käytäntöjä, jotka ovat edistyksellisissä organisaatioissa läsnä. Prosessit ja työkalut -teemailua taas antaa käytännön keinoja ja työkaluja kehitystyöhön. Ja tästä organisaatiot voivat valita omaan kontekstiinsa tarkoituksenmukaisimmat käytännöt ja toimenpiteet kehittämiskeinoikseen. Viitekehyksen täydentää ja koko viitekehyksen pohjan luo organisaatio ja kyvykkyydet. Organisaatio viittaa muun muassa koko organisaation maturiteettiin ja kulttuuriin hankintoihin liittyen. Kyvykkyydet sisältää taas sekä henkilöiden että organisaation kyvykkyyksiä edistää hankintoja ja hankintojen strategista johtamista halutulla tavalla. Selvityksessä tunnistetut hankintojen strategisen johtamisen parhaat käytännöt ovat sovellettavissa kaikissa julkisissa organisaatioissa. Niitä voi soveltaa kukin hankintayksikkö riippumatta siitä, mikä on toimiala, kokoluokka, toimintaympäristö tai sijainti. Raportissa olemme kuvanneet erilaisia sovellusesimerkkejä siitä, miten näitä parhaita käytäntöjä voi omassa toiminnassaan kukin hankintayksikkö hyödyntää. Ensimmäinen esimerkki, miten näitä voidaan soveltaa käytännössä, liittyy teema-aluekohtaiseen kehittämiseen. Tässä mallissa hankintayksikkö lähtee kehittämään omaa hankintojen strategista johtamista yleensä tyypillisesti ensimmäisessä vaiheessa tuolta kyvykkyyksien teema-alueelta, eli perustaa luomalla. Toinen tapa organisaatiolle kehittää hankintaansa on rakentaa kehityspolkuja. Eli tunnistaa parhaita käytäntöjä, jotka liittyvät toisiinsa, joita voidaan kuvata esimerkiksi tiekartan muodossa. Kolmas tapa taas on tunnistaa se kaikkein akuutein kehityskohde ja kehitysriippuvuuksien kautta laajentaa tätä kehitystoimien luettelua. Neljäs sovellusesimerkki tapa liittyy verrokkiyritysten tai organisaatioiden hyödyntämiseen. Eli tätä hankintojen strategista johtamista ja siihen sisältyviä parhaita käytäntöjä voi käyttää hyvin sparlaillessa, verlatessa omaa kokonaisuuttaan joko julkisen sektorin edelläkävijäorganisaatioiden kanssa käytävissä keskusteluissa tai etsimällä hyviä esimerkkejä yritysmaailmasta. Tässä selvityksessä me testasimme tätä toimintatapaa 2 edelläkävijäyrityksen kanssa, ja se on luettavissa raportista.